suekin. No niin. Kirkastuko elämä? Joo, mä ajattelin, että mustaa. Vaikea tehdä rusesti tää. On hyvä. Niin. Voi, kyllä on elokuva. Pääs vähän lähemmäs. Joo, ja sitten se Otetaan tästä tähän yhteiskuvaan. Käy tulla vähän. Lähemmäs. Sitten tulee takaisin, missä Pete oli. Olisi hyvä, kun Pete olisi tässä näin. Vähän näin vilikaalla. Joo. Tuosta tuolla. No niin. Oi jumala. Nyt ennen kuin moittiin, voisi laittaa oman puhelimen äänettömälle. Tämän nametan lehmät on vähän siirtynyt interaktiiviseen aikaan. Kai näihin laitetaan kaikkia äänien päälle sit musiikkia. Parempihan se, että niitä on. Voi olla ihan järkevää. Eikö sä tuonne kuvaamaan tuonne päin? Pete menee. Mä kuvaan Peten persettä, mä en pysty. Niin. Pete tulee tänne. Eihän mä oppinut solmiin nauhoja ihan selvästi. Käy Kuvata sit tuolta. Tää pihapuolella. Mutta nyt se GoPro ainakin ottaa mua täältä. Sketsa. Miksi tuolla toisella puolella ei ole yhtään noita tikkuja? Siksi koska hän. Niin. Mitä? Ei mitään. Ensimmäinen taiteilija, joka tulee vittuuleen värin tasaisuudesta, voi lähteä heti etsimään uutta odotusta. Mitä nyt aivan mene? Noin. Jumalauta. Kyllä nyt on komia. No vittu. Just sen näköinen, että on itse tehty. Just niin sen näköinen, että ei jumalauta. Ja katoo. Kyllä. Mulla on oikein. Siinä oli oikein Ei mitään hyvä. sellaista, mistä Ossi innostuu liikaa. Jos sulla ei ole oikein, tästä sä pidät sen näin. Ossi, sulla ei ole ihmisoikeuksia. Kerro kuinka Cessnan checklistiä käytetään. Tässä on ratti. Se kääntyy näin. Tässä vetää taaksepäin. Kuvat pienenee. Sä työnnät sitä eteenpäin. Niissä tulee isompia. Mitäs Tässä on kaasu. No. Se nostetaan. Sitä laittaa eteenpäin, tää kulkee kovempaa. Sitten kun sitä vetää taaksepäin, se menee hiljampaa. No. Mitäs nuo on? Täällä on jotain jalkajuttuja. Mitä ne tekee? Niillä liikkuu peräsi. Mikä? Saatan. Onko tuo kompassi, mikä sulla on tossa? Ei se on korkeusmittari. Se ei oo kompassi. Hetu!
Ossi! Se kesken! Mihin ne on? Joo, kato mä lähden tästä niin mun. Lypsyjengi.